koittaa itse tehdä perinteisiä kimpiastioita, eli tämmöisiä niin tuoppeja. Tervehdys taas. Ajattelin, että tällä kertaa voitaisiin hiukan sukeltaa puukäsitöiden pariin. Sopii ihan aiheena siinäkin mielessä, että kun tämä talo kumminkin on puusepän rakentama ja asuttama ollut aikanaan, niin nämä puukäsityöharrastukset ja nyt tietysti jonkinnäköinen ammattikin tämä on, niin sopii hyvin tänne tämän talon historiaan. Tämä on sellainen tietynlainen jatkumo tässä tämän talon historiassa, mutta voitaisiin tosiaan hiukan katsoa, että minkälaisia käsitöitä meikäläinen on nikkaroinut ja mistä nyt nämä innostukset on lähtenyt ja sitten että miksi suosittelen käsitöitä ja puukäsitöitäkin ihan kaikille. Että paljon se ei alussa vaadi, ihan perus käsityökalut, jotakin selkäsahaa ja puukkoa ja veistorautia, tauttoja ja tämmöisiä niin kuin ihan käsityökaluja, että sitten jos innostuu enemmän ja on mahdollisuuksia ja tilaa, niin voi hankkia sitten vähän koneistustakin, mutta alkuun pääsee kyllä aika pienellä, kun jostain kirppiksillä tai marketeista käy ostamassa semmoiset ihan perustyökalut alkuun. Ja totta kai aina mitä laadukkaammat työkalut on, niin se mukavampaa sitä on tehdä ja ne on monesti myös sitten helpompi terottaa kaikki semmoiset laadukkaammat raudat, jotkut pehmeät taltat, niin ne on heti sitten tylsänä ja tällä lailla. Mutta joo, aletaan nyt vaikka tarkastelemaan ensimmäisenä näitä tämmöisiä patsaita ja veistoksia, mitä meikäläinen on harrastellut. Vaikka näitä puukäsitöitä varsinaisesti onkin tullut jo harrastettua enemmän tai vähemmän pidemmän aikaa, niin joskus tuossa mielestäni 2019 silloin kun tämä Netflixin Queen's Gambit vai mikähän tämä sarja oli, shakin pelusta tuli, niin jotenkin siinä innostuin sitten shakkinappuloiden tekemisestä. Piti ihan koko sarja tehdä, mutta voitte vaan arvata, että valmistuko. Siis tein kyllä enemmän nappuloita, mitä tässä on, mutta ne oli aika surkeita. Tässä nyt on tämä kuningatarhan tämä nyt oli ja sitten on tämä ratsu, niin ehkä nyt onnistuneimmat tai parhaimmat. Tässä itse asiassa huomasin, että ratsulta on toinen korva lähtenyt ja käsittelemätönkin se taitaa olla, mutta tämmöisiä siinä innostuin tekemään. Ehkä vielä jossain kohtaa sitten tuosta sorvauksesta taas innostuu, jos tekisi koko sarjan. Olisihan se hieno, jos olisi itse tehty shakkinappulasarja, mutta näitä tosiaan siinä sitten tuli tehtyä jonkun vuoden ajan silloin tällöin koulun ohella, mutta ihan mukavaa pikku harrastelua, jos on sorvia sillä lailla, niin suosittelen kyllä lämpimästi. Hyvin tämmöinen meditatiivinen tämä sorvailuharrastus. Sitten vähän siinä noiden shakkinappuloiden jälkeen niin innostuin eläinfiguureista. Tein tämmöisen koiran, joka inspiraation lähteenä toimi sitten yhden kaverin Suomen Lapin koira. Eli tämä on sitten vähän niin kuin muotokuva. Siitä voi olla sitten montaa mieltä, että onko se onnistunut, mutta vähän keskeeräinenkin näkyy olevan, että tuo toinen puoli on veistelemättä. Mutta tuommoinen yritys ja sitten innostuin näistä karhuista, kun monet tekee niitä moottorisahaveistuksia, mutta se moottorisahatyöskentely on sellaista melusaa ja sotkusta. Ja en siitä nyt ainakaan vielä ihan hirveästi ole innostunut, niin ajattelin, että tämmöisiä niin kuin puukolla voi sitten ja veistoraudoilla tehdä tämmöisiä vähän pienempiä, niin jokin näköinen tommonen pieni otso siinä ja sitten pikkuhiljaa muotoiltu tämmönen vähän niin kuin oma designi sitten tämmöisestä karhuveistoksesta, niin näitä tuli sitten kanssa tehtyä ja silloin tällöin nykyäänkin tulee vielä näitä karhuja tai nalleja tehtyä. Joskus jokunen vuosi sitten innostuin tekemään tämmöisen Fallout-figuurin. Siellä jos on Fallout-ihmisiä, niin saattaa tunnistaa, mutta tämäkin oli sillä, että oli aika kova into lähteä työstämään, mutta vähän semmoiseksi karkeaksi tämä sitten jäi tämä viimeistely. Että täytyy katsoa, jos joskus tämä vielä veisi loppuun asti. Vetelin siihen jonkun maalin päälle, että se oli vähän paremman näköinen sitten katsella kaukaa. Mutta tämmöinen aika krouvi veistelytyö. Sitten yksi joulu
pari vuotta sitten innostuin sukulaisille ja perheelle oikeastaan niin veistelemään tämmöiset pukkipatsaat, että kaikki sai sitten omaansa. En muista montako niitä nyt sitten loppupeleissä tein, mutta oli ihan mukavaa pikku semmoista veistelyä, että ei näitä niin kannata ehkä siis myyntiin asti nikkaroida, niin se menee aikaa sen verran paljon, mutta sillä että jos lähipiirille antaa lahjaksi niin, ja on aikaa veistellä, niin tosi mukavia veistelytöitä. Tämä on sillä kiva, että jostain tietystä kulmasta kun valo tulee, niin näkyy aika mukavasti nuo kuviot sitten tässä, tai tuo tekstuuri. Tuossa joskus 2018 innostuin sinkkaliitostöistä, näistä lohenpyrstökalusteliitoksista. Niin lähdin kokeilemaan ja tein tämmöisen pikku arkun jostain ihan valmis liimalevyistä. Tää on tosi krouvi. Tekniikka oli huono ja työjälki on tosi huonoa, mutta sillä lailla, että kyllä se nyt tämmöisenä säilytysarkkuna on mennyt. Ja tähän pistin sitten vielä nurkkakoristeeksi tämmöiset raudat. Nämä on ilmeisesti sota-aikaisia saksalaisten ammuslaatikoiden näitä nurkkarautoja, mitä tuolta Lapin maastosta ja metsästä on löytynyt, kun ne sinne sitten jäivät, kun saksalaiset hävitti näitä tarvikkeita samalla kun vetäytyi, niin nämä on ihan oikein vanhoja ammuslaatikoiden nurkkia. Ihan tämmönen hauska kokonaisuus, vaikka työnä se on vähän keskinkertainen. Siinä sitten tuon isomman arkun jälkeen lähdin kehittelemään näitä taitoja ja valmistin kaikennäköisiä pieniä rasioita. Tämä on nyt kirsikkapuusta. Oli itse asiassa vielä sellainen kirsikkapuu, mikä kasvoi siinä verstaan nurkalla, mutta kuoli sitten, kun siihen tehtiin salaojituksia, niin kuivu pystyyn, niin täytyy laittaa runko talteen ja siitä on tullut sitten nikkaroitua pieniä töitä, niin tässä on nyt sitä oman pihan kirsikkapuuta sitten käytetty. Tämmönen yksinkertainen rasia. Tässä on nyt ehkä yksi näistä niin lemppareista, näistä rasioista, mitä on tullut itse tehtyä, niin tämmönen koivunen. Siinä on vähän vielä loimukuvioakin ja tein pähkinästä tommosen nupin. Tässä on ollut näitä tulitikkuaskeja. Tää on aika semmonen hyvän kokoinen rasia. Ja kehtaa pitää pöydälläkin ihan, että se on sen verran nätti. Ei mikään täydellinen, mutta kuitenkin niinku, sanotaanko, että tekijänsä näköinen. Nämä on hauskoja nämä sinkkatyöt, kun kehittyy ja oppii oikeastaan. Joka kerran jälkeen niin se tulee aina vaan parempia ja parempia, että sitä voi lähteä sitten hivistelemään, kun hommaa hyvät työkalut, niin saa oikein viimeisten päälle nämä liitokset. Niin kuin, että oikein hyvät tekijät tekee semmosia, että ei niin kuin tiedä, onko koneella tehty vai käsin. Itse asiassa sen tietää, että on tehty käsin, koska ne tekee niistä sen verran ohkaiset näistä pinneistä, että siinä ei niin kuin ole mahdollisuuksiakaan, että miten se on tehty, että pinnien vahvuus on semmoinen ihan jotain muutamaa milliä tuo ohkainen kohta, niin se on vähän niin kuin todiste siitä sitten, että se on käsityönä tehty. No sitten on tämmönen jonkinnäköinen korulaatikosto, no, koko luokan puolesta ainakin. Tässä vaan innostuin joskus testailemaan vähän lohenpyrstöliitoksia ja täällä on sitten nämä piilolohenpyrstöliitokset. Se on englanniksi toi blind dovetail, mikähän se mahtaa suomeksi olla, sokea lohenpyrstö käännettynä suoraan. En tiedä, mutta tämmöisen innostuin testaamaan, että nikkaroin laatikoston pienessä skaalassa, kun siinä menee sitten aikaa ja materiaalia, jos isompia huonekaluja tekee. Mutta lähinnä semmoinen niin harjoitustyö, että jos lähtisi sitten tekemään jotain isompaa, että kun on tämä saarekekin täällä keittiössä ja siihen tarvitsisi tehdä noita laatikot sivuun, niin ajattelin ihan, että olisi kiva, jos tekisi jostain tummasta jalopuusta nämä etuosat sillä lailla, että nämä sitten olisi nämä laatikon sivut vaaleita, niin saisi tähän tämän kontrasti, jos tekee tuon blind dovetail-liitoksen, mutta en tiedä. Tässä on nyt tervalepästä tämä runko, siinä on tuommoista loimukuvioakin. Täällä on nyt vähän hämärä valaistus, en tiedä kuinka hyvin tuosta nyt näkyy tuo loimu. Sitten on jotakin, muista mitä, koulun jätepuulavalta dyykkäsin sitten tuommoiset pienet palat
tummempaa puuta sitten. Ja pähkinästä tein muistaakseni nuo vetonupit. Että tämmönen, missä on kiva säilyä pikkusälää, että on kyniä ollut tuolla alhaalla ja sitten jotain avaimia ja pieniä ruuveja ja semmoista pikkusälää, niin saa organisoitua. Tämmönen pikkutyö saa pöydän päälle ja on ihan kiva katsellakin. Sitten niihin aikoihin, kun tämä pirtti tuli hommattua ja täältä löytyi noita vanhoja kimpi semmosia vesisaaveja, niin niistä innostuin sitten, että vois koittaa itse tehdä perinteisiä kimpiastioita, eli tämmöisiä tuoppeja. Tässä oli nyt ensimmäinen työ, tein haavasta tämmöisen kimpituopin ja sitten vielä pannat ihan oikein kuusen oksista. Nämä pannat onnistu yllättävän hyvin. En ole sen jälkeen onnistunutkaan niissä näin hyvin mitä tässä. Se jotenkin oli sen verran onnea matkassa tai jotain, että se meni sitten tämä solmun tekeminen niin laakista hyvin, mutta sen jälkeen sitten kun tein katajasta tämmöisen, tämä nyt on keskeeräinen aihe ollut jo pidemmän aikaa kesken, niin pari kertaa koitin tehdä, mutta se jotenkin ei se tullut mitään, että täytyisi varmaan nyt taas, kun on pitänyt taukoa, niin yrittää, jos tämän saisi tehtyä valmiiksi. Tämän kanssa kävi sillä lailla, että kun sitä turvottelin, niin ei sitä sitten ihan täysin vettä pitävää tullut, että lähes tulkoon, mutta siinä kun pöydälle pisti ja alkoi täyttämään, niin pikkuhiljaa jostain sitten alkoi vähän valumaan jotain nestettä, niin ihan täysin vedenpitävä tämä ei ole. Että totta kai jos se liimaisi, niin voisi olla eri asia, mutta perinteisestihän ne on ollut sillä lailla, että näillä pannoilla aina kiristetään ja sitten se laitetaan turpoamaan, niin tulee sitten vesitiivis. Mutta ehkä jossain kohtaa näistä taas innostuu sitten, niin jatkaa niiden kanssa. Sitten näitä tämmöisiä, nämähän ei varsinaisesti tarvitse olla kuksia, kun nämä ei ole pahkasta tehty. En oikein tiedä mikä se nyt kaikkein virallisin määritelmä on, mutta tämmöisiä puukuppeja, niin näissä on ollut meikäläisellä nyt sitä vikaa, että ne tahtoo vaan haljeta. Tämä halkesi oikein pahemman kerran tuosta. Menikö se sitten liian ohkaiseksi vai jonkinnäköistä jännitystä oli, että koitin sitä suolavedessäkin keitellä, mutta jos siellä on nyt jotakin kuksa kautta puumuki ammattilaisia, niin heittäkää vähän miksejä, että millä tavalla meikäläinen voisi lähestyä näiden tekemiseen sitten, että nämä ei halkeisi saman tien kun käyttöön ottaa. Joskus kun inspiraatio ja tarve kohtaa samanaikaisesti, niin nikkarointityö voi olla jotakin näinkin yksinkertaista kuin kukkahylly. Tässä jämäpaloista syntyi tämmöinen. Nämä oli liimalevystä jääneitä paloja nämä kannakkeet ja tämä on sitten taas toinen vanerin kappale, mikä sattuu olemaan semmoinen suht sopiva, että hiukan sitä taisin kaventaa johonkin suuntaan, mutta tommonen yksinkertainen työ, mutta sopii sitten hyvin tänne ja palvelee tuossa kukkien hyllynä. Nämä muuten ei olekaan omia, ne on kaverilta lainassa, kun se antoi kasveja, että tarvitsisi muistaa palautella ne jossain kohtaa, vaihtaa toiset ruukut tilalle, mutta hylly on kumminkin nyt sit valmiina niitä varten. Sitten olisi toinen tämmöinen jämäpaloista syntynyt työ, ihan niin kuin tarvetta varten tuli tämäkin tämmöinen pieni vitriinikaappi. Siellä varmasti vanhat katselijat saattaakin hyvin tietää ja muistaa, että täällä ollaan melko kovia Sonic ja Sega faneja, niin tämän sain sitten tuossa paremmalta puoliskolta lahjaksi synttäripäivänä viime vuonna, niin sille piti saada paikka täältä olkkarista ja siinä on nyt hyvä vitriini. Täytyy katsoa, kun tekee sen kirjakaapin, että jos tekee sitten vähän fiksummat systeemit, mutta ainakin nyt palvelee toistaiseksi ja samalla tuommoinen pieni hylly. Jossain tuossa opiskelujen aikana piti saada kämpälle keittiöjakkara ja totesin, että kai se on kaikkein paras kun tekee itse. En tiedä sitten, onko lopputulos semmoinen, että se on kuitenkaan paras mahdollinen, mutta kyllä se on ollut tämäkin jo 6 vai 7 vuotta ja hyvin se on kestänyt. Että tämmöinen niin vanerista tehty, hiukan jonkinnäköistä designia siihen koitin, mutta ihan ruuviliitoksilla ja näin. Käytöllä on ollut ja toistaiseksi ei ole alla pettänyt, että katsotaan
katsotaan mihin asti se kestää, mutta toistaiseksi tosiaan hyvin on palvellut. Ja joskus tuossa, mitähän siitä nyt on, 7 tai 8 vuotta joku, tämä sohva tuli hankittua, niin totesin, että siihen tarvii saada käsinojalle joku semmoinen taso, missä toi kuppi pysyy hyvin pystyssä. Niin nyt on sitten tämmöinen, tai siis tein silloin heti tämmöisen yksinkertaisen vaneritason, mikä pysyy tuossa, ei heilu mihinkään ja sen saa sitä helposti irti ja siihen voi sitten kahvikupit ja lasit ja kaikki laskee, niin ei tarvitse pelätä, että se kaatuu tai läikkyy tuohon sohvan kankaan päälle. Sitten on nämä keittiökaapistot, mitä on tullut itse nikkaroitua ja niihin niitä oviakin tuli tehtyä siinä syksyllä. Tein sen videon, jos joku sattui katsomaan, niin näitäkin koittaa tästä pikkuhiljaa nikkaroida eteenpäin. Ovet tuli tehtyä tänne osalle, mutta en ole vieläkään saanut aikaiseksi hankkia sopivia saranoita ja ne pitäisi ne ovet maalatakin. Ja jotenkin jäi se koko homma sitten siihen, kun sain ne ovilevyt valmiiksi. Toki se oli nyt se kaikkein työläin homma, että sikäli niin isoin osa on takana, mutta nyt pitäisi vielä sitten saattaa loppuun. Eli tässä on näitä ovilevyjä tuohon keittiökaapistoon. Nämä mäntykehykset ja koivuvanerit keskellä ja nurkat on sitten jo liimattu, että pysyy kasassa. Väriä tässä ollaan näihin mietitty, että täällä kohta alkaa toi tapiseerauskin, niin täytyisi olla vähän sillä jonkinnäköistä yhteneväisyyttä nyt tässä sitten, että ei olisi ihan sekalaista tämä värimaailma, mutta eiköhän siihen kohta selviä tämä värisävy, niin pääsee sitten maalailemaan nämä, mutta nämä tosiaan tuli tehtyä ja siitä on sitten se oma videonsa, jos jotakuta kiinnostaa näiden ovien valmistuksesta. Löytyy kanavalta kyllä, kun vähän aikaa kaivaa. Tässä on tämmöinen vähän niin kuin pirttijakkara. Tämä oli oikeastaan prototyyppi yhdelle työlle, kun sain tilauksen, että piti tehdä semmoisen vanhan pirttikaluston muotoiluun sopiva jakkara, joka palvelisi eteisessä semmoisena, mihin voi istua, kun sitoo kenkiä jalkaa. Ja suunnittelin sitten tämmöisen, kun oli tarkat mitat, että mikä on maksimileveys, mutta kumminkin, että siinä olisi nämä tämmöiset päädyt. Ja sitten tämä pinnapuu, mikä tämä nyt virallinen nimitys onkaan, niin normaalisti tässä olisi kiilat tuolla, millä se kiristetään, mutta se ei sopinut tähän. Jos nämä olisi laittanut kapeammalla välillä, niin se olisi ollut aivan liian sitten kiikkeri jo tämä penkki, niin se on nyt tuolla lailla, että tuolta pohjasta tapitettuna, mutta ihan tukeva on. Tämä on jo monta vuotta ollut tämä prototyyppikin, eikä mihinkään nitku tai notku. Niin kauan kuin se nyt sisällä saa olla kuivassa ja lämpimässä, niin pysyy kyllä ihan kunnossa. Ja periaatteessa nyt tämäkin versio on ihan korjattavissa joskus, jos joku sitä haluaa, mutta en tätä jaksanut edes viimeistellä. Tämä on ollut vähän semmoinen remonttijakkara ja lisäpöytätaso täällä. Tuossa vähän reilu vuosi takaisin tuli tehtyä leikkuulauta, kun on ollut niitä semmosia muovisia ja ei ne oikein ole hyviä. Ja siitä lähtee sitten sitä mikromuoviakin pidemmän päälle, niin tämmönen puinen leikkuulauta on tosi hyvä työ siinäkin mielessä, että semmoisesta on aika helppo aloittaa. Jos ei ole kunnon koneistusta, niin ei välttämättä pysty ihan tämmöistä päätypuu-leikkuulautaa tekemään, mutta ihan semmoinen niin perus jostakin vähän kovemmasta puusta niin lauta, jonka sitten vaikka käsihöylällä silottelee ja sitten muotoilee sahan avulla johonkin haluamaansa muotoon ja sitten voi vaikka hioa ja veistellä vähän jotakin koristusta. Niin leikkuulauta on semmoinen niin äärettömän hyvä työ, mistä kannattaa aloittaa mielestäni puukäsitöiden tekeminen. Tässä kyseisessä laudassa käytin pyökkiä ja sitten pähkinäpuuta. Tein pähkinässä tämmöiset efektit. Tämä on soirot ja sitten pyökistä on tämä päätypuuosa. Pyökki on aika kovaa puuta, että ei se nyt tarvinnut edes välttämättä tällä lailla päätypuuna sitä, mutta jos vaikka jostain männystä tekee, se on sen verran pehmeä puu, mutta muuten ominaisuuksiltaan on tosi hyvä puumateriaali leikkuulautaan, se on sellainen antibakteerinen, niin päätypuuna se kestää huomattavasti paremmin ja pidempään sitten.
Sitten tietenkin yksi helpoimmista tavoista aloittaa puukäsityöt on veistellä puulusikoita. Tämä ei paljoa vaadi, kun on vaan pieni puukapula ja hyvä puukko tai terävä puukko, niin siinä on sitten vaan mielikuvitusrajana, että millaisia voi lähteä veistelemään. Ja tämä kyseinen lusikka oli vielä sitten semmonen, että mentiin velipojan ja yhden kaverin kanssa kerran polkupyörällä Helvetinjärven kansallispuistoon, semmonen 200 kilsan reissu, että siellä oltiin sitten paikan päällä 2-3 yötä. En muista tarkkaan kuinka kauan siellä oltiin, mutta sillä lailla lähdettiin niin kuin retkimielellä ja todettiin paikan päällä, että varustelutaso jäi vähän puolitiehen, että ruokailuvälineitä ei oikein ollut kovin kummosia matkassa, niin siinä sitten leirinuotion ääressä otettiin puukapulat ja vähän veisteltiin. Ja meikäläinen teki sitten tämmöisen ja se on nyt tähän päivään asti sitten pysynyt mukana, että 2016 tämä reissu taisi olla. Tämä on kyllä semmoinen, että ei kannata aivastaa päin tai vääntää, että sen verran ohkane. Toki koivua on, että kova puu, mutta tämä on vähän sillä lailla ollut enemmän eläkkeellä, että joskus käyttänyt sitten ihan niin kuin rekvisiittana tai näin muuten, että tunnearvo on sen verran suuri. Toden totta en voi kun suositella kaikille puukäsitöitä, että lähtee pienestä liikkeelle ja siinä sitten jos innostuu, niin hankkii vähän parempia työkaluja ja näin kehittää tekniikkaa, että ei siinä kannata olla yhtään huolestunut siitä, että työt ei onnistu tai näin alkuun, kun ketään ei ole seppä syntyessään. Ja se on tosi semmoista niin kuin rauhoittavaa kanssa, jos on vaikka työ semmoista, että tarvii jotakin vastapainoa, niin mun mielestä puukäsityöt on ihan tosi hyvä keino tuoda siihen tasapainoa. Ja kyllähän se on tosi hienoa sitten, jos kotona on jotakin niin kuin käyttöesineitä, että tiedät, että olet sen itse tehnyt, vaikka joku tämmöinen näinkin yksinkertainen juttu kuin paistinlasta, että se on tosi palkitsevaa, kun sitten oikeasti näkee sen tehdyn työn. Ja mitä ikinä se sitten onkaan, niin voi lähteä vaikka liimalevystä, kun sitä myydään monissa marketeissa, niin jotakin pientä hyllykköä tai TV-tasoa tai jotakin nikkaroimaan, että kannattaa ihan rohkeasti mun mielestä lähteä vaan liikkeelle ja sillä lailla ennakkoluulottomasti, että ei todellakaan tarvitse olla mitään viimeisten päälle koneita tai työkaluja alkuunsa. Ja työn jälkeenkin kyllä siitä sitten kehittyy pikkuhiljaa ja monesti työt on semmoisia, että niitä voi sitten myöhemmin parannella, jos ei ole ihan tyytyväinen siihen lopputulokseen, että se kun hakee vähän hiekkapaperia ja hioo nurkat pyöreäksi, niin muuttuu jo ilme sitten suorastaan ratkaisevasti. Toivottavasti tämä video nyt inspiroisi edes jonkun aloittamaan puukäsityöharrastukset tai jatkamaan, jos on jo joskus harrastellut, mutta on sitten tämä jäänyt. Mielestäni oikein hyvä tapa tuoda arkielämään uutta sisältöä ja tasapainoa kaikkeen muuhun tekemiseen. Eli kiitos oikein paljon, kun viihdyit taas videon parissa ja heitä peukkua, jos tykkäsit ja tilaa kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt, niin nähdään sitten myös seuraavilla videoilla.